No morjesta, morjesta! Hei, tiedättekö, Kristen Stewart on ollut meikäläiselle yksi kovimpia näyttelijöitä tässä nyt viimeisen, sanotaanko 5 vuoden ajalta. Ja mä ajattelin, että tähän jaksoon mä valkkaan 2 Kristen Stewartin tiukkaakin tiukempaa tärppiä, jotka on meikäläisen mielestä ainakin hänen ehkä, no sanotaanko 2 parhainta elokuvaa. Aloitetaan siis ensimmäisestä elokuvasta, eli Personal Shopperista, joka tuli vuonna 2016. Ohjauksesta vastasi Olivier Assayas, joka on siis ranskalainen pitkän linjan ohjaaja, Nero, sanotaanko näin. Ja tässä on siis toinen yhteistyö itse asiassa Kristen Stewartin kanssa. Aikaisempi tuli vuonna 2014 ja pari vuotta myöhemmin me saatiin siis Personal Shopper. Pääosassa paahtaa siis Kristen Stewart ja hän esittää hahmoa nimeltä Maureen, joka asuu Ranskassa Pariisissa, ja kuten elokuvan nimestäkin voi päätellä, hänen ammattinsa on personal shopper. Maureen siis ostaa vaatetusta Kairan nimiselle julkkikselle, eli me pyöritään aika paljon muotimaailman hienoissa tämmöisissä kaupoissa ja testaillaan erikoisia fashion-varustuksia. Kaira on nimittäin sen verran laiska, että hän ei pysty, tai itse asiassa hän ei varmastikaan kerkiä ostamaan erilaisia vaatetuksia itselleen, joten pakkohan sitten olla apuna Maureen, joka hoitaa nämä ostokset hänen puolestaan. Mutta tää ei ole hei todellakaan se syy, minkä takia Maureen on Pariisissa ja tekee tämmöistä työtä. Nimittäin Pariisissa hänen veljensä on aikaisemmin jonkin aikaa sitten kuollut ja Maureen pyrkii ottamaan yhteyden kuolleeseen veljeensä. Ja Maureen siis asuu semmossa vanhassa talossa, jossa hänen veljensä on aikaisemmin asunut, ja hän uskoo, että tässä talossa on hänen veljensä henki ja hän pystyy saamaan kontaktin tähän. Ja samaan aikaan siis me tehdään tätä personal shopping -meininkiä, eli ollaan tämä henkilökohtainen ostaja ja samalla selvitetään mysteeri, että saadaanko me yhteys kuolleeseen veljeen. Mut hei, ei siinä vielä kaikki. Maureen alkaa saada tekstiviestejä joltain erikoiselta hahmolta, ihmiseltä tai joltain. Onko se kuollut veli, onko se joku stalkeri vai kuka, mutta joku alkaa tekstailemaan Maureenille. Tässä kohtaa me nähdään aika hyvin semmoista niin kuin erityistä, erikoista puolta tässä Maureenin hahmossa, sillä hän jostain syystä innostuu tavallaan myös näistä tekstiviesteistä, mikä itse ainakin katsojana koin hyvin uhkaaviksi ja ajattelin, että hei vitsi, jos mulle tulisi tämmöistä viestiä, oikeesti mä menisin ehkä poliisin luokse, koska tää on todellista semmoista stalkkausmeininkiä, mutta tavallaan Maureen ottaa siitä jonkinnäköisen kipinän ja lähtee palloileen tähän mukaan ja myös hyväksyy näitä tekstiviestejä lähettävän psykopaatin ehdotuksia juurikin hypätä tämän Kairan saappaisiin. Uskaltaa kokeilla jotain kiellettyä. Tämä on kyllä erikoinen leffa siinä mielessä, että tämä alkaa vähän niin kuin semmoisena kummituselokuvana, eli perinteistä kummitustalo kauhu leffa meininkiä näytetään meille. Sen jälkeen tämä muuttuu paljolti semmoiseen niin kuin draamamaiseen meininkiin, missä seurataan juurikin niin kuin rikkinäisen ihmisen Maureenin elämää, hänen tarinaa, missä hän toimii juurikin personal shopperina, eli henkilökohtaisena ostajana tälle julkis Kairalle. Ja sitten tähän tulee enemmän semmoista niin kuin psykologista thrillerimeininkiä, kun tulee tämä tekstailukaveri sekä tässä samaisessa kaupungissa tapahtuva erittäin ilkeä murha. Silloin tästä tulee semmoinen murhamysteeri. Ja näitä 3 tämmöistä genreä sekoitellaan todella, todella hienosti. Ja jännä juttu on se, että silloin kun sä lähdet katsomaan tätä elokuvaa, tai puhun siis omasta kokemuksestani, niin mulla tuli heti semmoinen, että mä imeydyin sisään tähän elokuvaan. Ensin mä katsoin just kauhuhommaa, että kauhumysteeriä. Ajattelin, että voi vitsi siistiä, tää on joku kummitustalo meininki. Sitten tää vähän rupeaa muuttuu, mutta edelleen pitää jännitysmomentin yllä ja muuttuu jälleen kerran. Sitten loppupuolelle, kun kulkeudutaan, niin se on hienosti yhdistänyt nämä kaikki 3 elementtiä, 3 genreä tavallaan yhteen. Lopusta en todellakaan halua puhua teille, joten kannattaa katsoa. Mutta tää on semmonen elokuva, missä on ehdottomasti katsottava niitä yksityiskohtia. Eli tää on ihan oikeesti sanotaanko ajattelevan ihmisen elokuva ja ihmisen, joka haluaa ratkaista mysteeriä. Tässä on tosi paljon semmoista David Lynch-tyylistä meininkiä, mutta siis tää ei kuitenkaan ole niin koukeroinen kuin moni David Lynchin leffa.
ajattelevan ihmisen hieno kauhu, thrilleri, psykologinen draama, mysteeri. Siinä on nämä kaikki elementit, mistä tämä elokuva koostuu. Vahva, vahva suositus. Ja se, mitä voin sanoa Kristen Stewartin roolisuorituksesta Maureenina, niin mun mielestä tää on aivan mielettömän kova roolisuoritus. Todellakin, kuten ihan alussa tässä videossa sanoin, tykkään Kristen Stewartista. Hän on hyvä näyttelijä, osaa hienosti omaksua erilaiset roolihaamot. Monihan on sanonut, että Kristen Stewart on aina huolestuneen näköinen, se on aina samanlainen, eli vähän niin kuin naispuolinen Harrison Ford. No, kuitenkin mä oon vähän eri mieltä. Moni rooli on totta kai Kristen Stewartilla aika lailla saman toistoa, mutta sitten sieltä löytyy näitä mielettömän kovia helmiä, kuten juurikin nämä kaksi. Ja nyt tällä hetkellä, kun puhun Personal Shopperista, niin varsinkin tässä on vahtavaa, mahtavaa roolimeininkiä Kristen Stewartilta, josta isosti peukkua ylös. Ja toivottavasti Stewart tulee tekemään enemmän tämmöisiä indie-tyylisiä elokuvia, eli tässä on siis todella, todella vahva indie-fipa. Ja siitä mä tykkään. Mä oikeesti kaipaan elokuvissa juuri sitä vanhan liiton rauhallista kameraajoa, kamerakuvausta, hyvin suunniteltuja kamerakulmia, kuvakulmia, koska näitä ei ikävästi enää hirveästi näissä tämmöisissä isommissa Hollywood-jutuissa ole. Että on hirveä määrä actionia, nopeita leikkauksia, heiluvaa kameraa. Ei kiitos, en itse ihan tykkään näistä niin paljon kuin varmasti monet muut tykkäävät. Mutta mä aina tykkään siitä, kun on rauhallista ja hienosti suunniteltuja otoksia. Ja tässä elokuvassa on todella, todella paljon niitä. Katsokaa tämä elokuva. Piditte tai ette Kristen Stewartista, mutta tämä elokuva on todella hyvä. 10 pistettä sille siis. Ja nyt, hei, hyökätään underwater, eli lähdetään vedenalaisiin maailmoihin. Underwater pulpahti siis pinnalle vuonna 2020, vaikka elokuva kuvattiin jo vuonna 2017. Se, minkä takia kesti 3 vuotta saada elokuva ulos, niin johtui siitä, että Disney oli tekemässä kauppaa 20th Century Foxin kanssa, ja tämä kauppameininki oli kesken pahasti, ja sitten joutui junnaukseen tämä Underwater, ja sitten lopulta, kun kauppa saatiin päätökseen, niin tämä pamautettiin ulos tammikuussa 2020, ja kaikkihan tietää, minkälainen vuosi oli 2020, eli aivan mahtavaan aikaan tuli hei elokuvateatteriin ulos tää. Ensin tekijät joutuu venaileen 3 vuotta, että come on, koska me saadaan elokuva pihalle. Ja sit vihdosta viimein, kun ne saa elokuvan ulos, siis studio saa elokuvan ulos, niin meille pamahtaa rajoitukset. Elikkä muutama viikko pystytään olemaan elokuvateatterissa tämän elokuvan kanssa ja kappas, no niin, ei mitään, leffateatteri kiinni, pidetään 2 vuotta kiinni elokuvateatterit. Jes, hieno homma. 80 miljoonan budjetti tässä elokuvassa, ei siis mikään ihan hirveän iso, mutta on kuitenkin aika mittava, niin sitä olisi pystytty varmasti kattamaan, jos oltaisiin saatu olla elokuvateatterikierroksella pikkasen pidempään. Ja sitten hei, kuulkaas itse juoneen, eli Kristen Stewarthan on tässä tosiaan pääosassa, hän esittää Norahia, joka on koneinsinööri 11 kilometrin syvyydessä, kuulkaas, Mariaanien haudan pohjalla. Eli siellä on meillä semmoinen porausasema, sieltä porataan yllätysöljyä. Sitten mukana on myös Vincent Cassellin esittämä kapteeni, joten mahtavaa oli nähdä Vincent Cassell ja Kristen Stewart samassa elokuvassa. Ja hei, yhden kaverin mä haluaisin vielä nostaa esille, eli T.J. Miller, joka esitti Paul-nimistä hahmoa, eli vaikka tämä elokuva on siis todella synkkä ja vakava elokuva, niin tämä Paulin hahmo oli semmoinen pieni koominen relief niin sanotusti tässä elokuvassa, mutta ei missään nimessä liikaa. Ja tämä elokuva kun käynnistyy, niin me kiristetään ruuvia siitä ensimmäisestä sekunnista ihan lopputeksteihin saakka. Tämä nimittäin paahtaa heti. Me ollaan ensin aluksi rauhassa pesemässä hampaita ja sen jälkeen jysähtää maanjäristys, joka aiheuttaa pienoisia ongelmia tänne meidän asemalle. Ja sieltä on kipitettävä niin nopeasti kuin ikinä vaan on mahdollista poispäin ja kohti jotain turvallisempaa paikkaa, jotta päästään takas veden pinnan päälle. Yhtäkään sellaista suden kuoppaa tai muuta monttua tässä elokuvassa ei ole, missä laahattaisiin tai muuta, vaan oikeasti paahdetaan ihan alusta loppuun täysillä. Ja hyvin kuvastaa juuri tätä elokuvaa se, että meillä on ruuvi, jota kiristetään alusta saakka systemaattisesti koko aika loppuun saakka, kunnes se ruuvi on oikeasti niin kiinni kuin se vaan voi olla.
Ja hei, elokuvan aikana ihan oikeasti tuntuu, että iteltä katsojanakin loppuu välillä happi. Siellä on nimittäin todella, todella synkkiä kohtauksia, ahdistavia kohtauksia. On myös semmosia mukavia klaustrofobisia kohtauksia, missä mennään todella, todella ahtaissa paikoissa. Ja niistä muuten tuli vahvasti mieleen Neil Marshallin Descent-elokuva, joka oli kanssa todella hieno klaustrofobinen seikkailu, mutta se taas tapahtui luolistoissa, niin nyt me ollaan taas veden alla. Ja toinen elokuva, mikä vahvasti tulee tästä mieleen, on totta kai hei Alien, eli ihan ensimmäinen Alien. Ja Kristen Stewartin esittämä Nora on tosi paljon saman tyylinen kuin oli Sigourney Weaverin esittämä Ellen Ripley, joka oli siis Alienissä. Niissä on niin vahvasti samaa elementtiä. Kummatkin on tosi voimakkaita, vahvoja ja semmosia hahmoja, joiden tausta ja joiden tekemiset kaikki kiinnostaa, jotka vetää mukaansa. Sä tunnet sympatiaa, myötätuntoa, kaikki mahdolliset fiilikset tulee näitä kohtaan. Jos me saatais vaikka jatko-osaa, tai tästä voisi tulla joku Underwater Saga joskus, ja siinä olisi mukana siis tämä Kristen Stewartin Nora, niin ehkä siitä voisi tulla yhtä iso kulttihahmo kuin Ellen Ripleystä tuli. Ja tosiaan se Alienin tunnelma on tässä niin vahvasti läsnä ihan siitä lähtien jo, että ne käytävät, mitä täällä asemalla on, niin ne vastaa tosi paljon myös sitä, mitä me nähtiin Alienin Nostromossa. Mutta Underwaterissa meillä on, nimestäkin voi päätellä, paljon enemmän vettä mukana. Ja sitten se yksi oleellinen, se joku tuntematon uhkaamassa. Alienissa totta kai silloin, kun ei vielä tiedetty, kuka siellä uhkaa, meillä oli joku tuntemattoman uhka, niin tässä on aivan sama. Tässä on saatu mahtavasti luotua se, että hei, siellä on jotain yliluonnollista, jotain, mikä on aiheuttanut tämän maanjäristyksen. Meillä on ihan oikeasti, siellä on monstereita ja ne on tuntemattomia. Me ei tiedetä niistä oikeasti mitään, me ei tiedetä, miten ne käyttäytyy, kuinka vaarallisia ne on, kuinka isoja ne on. Jos tykkäätte Lovecraftista, niin tässä on ehkä Lovecraftin elokuva sitten mies muistiin ihan oikeasti. Tämä ei siis perustu mihinkään H.P. Lovecraftin kirjaan tai muuhun, mutta tämä on niin vahvasti inspiroitu Lovecraftin tarinoista. Ja tässä on, kuulkaa se, ehkä pienenä spoilerina, mutta kuulkaa, mun on pakko sanoa tämä, tässä on Cthulhu. Eli kun mietitään, mitä ongelmia näillä hahmoilla, ketä tässä elokuvassa on, niin ensinnäkin yritetään päästä asemalta, joka on täysin tuhoutunut, pois toiselle asemalle 11 kilometrin syvyydessä. Ja se matka sinne on tosiaan aika pitkä ja meillä on rajallinen määrä happea sekä meitä vaanii nämä Lovecraftian monsters. Eli hei, ihan oikeasti aivan järjetön probleema tyypeillä. Ja siis se pimeys, synkkyys, kylmyys, kaikki. Se on tosi käsin kosketeltavaa ja sitä tukee tosi vahvasti musiikki, mikä on todella upeasti rakenneltu tämän koko elokuvan ympärille. Ja sulla on koko aika se fiilis ihan oikeasti, että jotain tapahtuu kohta. Ja on se pitkästä aikaa ainakin itsellä se, että mitä tuli pikkupoikana, kun katsoi elokuvaa, niin ei, älä mene sinne, no niin äkkiä pääse sieltä. Semmoinen niin kuin kannustus kautta jännitysfiilis, niin nyt tämän elokuvan aikana huomasi, että mä tein samaa. Ja sitten hei, vielä näistä monstereista, mitä tässä on. Ne on tosi hienosti tehty, että siinä on käytetty praktikaalista efektimeininkiä jonkin verran, mutta sitten tietenkin vedenalaisissa kuvissa on totta kai käytetty myös CGI:ta, mutta se ei todellakaan ole hei häiritsevää. Älkää heti pelästykö puristit siellä, jotka vannovat 80-luvun tämmöisten niin kuin praktikaalisten efektien nimeen, niin tässä on hienosti oikeasti hyvin toteutettu se. Siellä ei ole sitä semmoista liian tietokonemeininkiä, sillä sitä pimeyttä, synkkyyttä, kylmyyttä, kaikkia tämmöistä on käytetty todella järkevästi hyväksi. Ja silloin kun meille näytetään näitä monstereita, niin ne ihan oikeasti on semmosia vaanivia, vähän niin kuin aavemaisia juttuja. Eikä niitä kuvata sillä järjettömästi, niin kuin tykitetä oikein, että hei katsokaa, tämä on nyt CGI-monsteri. Vaan oikeasti se on pelottava semmoinen vähän niin kuin, että hei, näenkö mä oikein. Että tekisi mieli hierasta silmiä ja katsoa, että onko tuo ihan oikeasti jotain. Ja tosiaan, jos pitäisi heittää arvosanaa Underwaterille, niin kyllähän mä nyt heitän ihan täysin 10/10, ei epäilystäkään. Hyvä malli esimerkki siitä, että minkälainen on täydellinen elokuva. Tämä palveli kaikkea sitä, mitä kaipaan elokuvassa. Minulle siinä oli juuri ne tärkeät elementit. Siellä oli kauhua, loistavat hahmot. Se on todella tärkeä elokuvissa. Musiikki, kuvakulmat, kuvaus, tunnelma ja hyvä käsikirjoitus. Sitten sieltä löytyi vielä nämä meikän ikisuosikki monsterit. Niin kuin joku pätkissäkin on monsterirulla, niin siitäkin voi jo arvioida, että tykkään siis monstereista, joten aina kun puhutaan monsterielokuvista, niin se on
useasti lähellä meikäläisen sydäntä. Ja nyt osuttiin napakymppiin yhdistämällä monstereihin itse Lovecraft-meininki ja Cthulhu. Eli 10/10 mahtava elokuva. Harmittaa paljon se, että tätä elokuvaa ei pystytty elokuvateattereissa hirveämmin pyörittämään. Varsinkin se harmittaa, ettei Suomeen koskaan rantautunut. Mutta suoratoistoista tätä voi nähdä. Oli aikoinaan Netflixissä, ikävästi ei taida enää siellä olla. Mut pyörii ympäri näitä suoratoistopalveluita, että jostain niistä varmasti löytää. Mut sitten on aina fyysistä, mitä itse suosin. Kannattakaa fyysistä. Esimerkiksi tämä Saksa-julkaisu, mikä tässä pöydällä on. Tämä on siis saksalainen Blu-ray. Sieltä löytyy myös suomitekstit. Vahva suositus sille. Ja tästä Personal Shopperista tämä julkaisu on ihan Nordic-julkaisu ja pitäisi löytää. En tiedä kuinka hyvin löytyy perusmarketeista, niissä ikävästi ei enää niin paljon myydä fyysistä mediaa kuin aikoinaan. Esimerkiksi Gigantista on tainnut aika lailla kaikki lähtee jo tämmönen fyysinen media, mutta jotkut myy edelleen ja nettikaupat nyt ainakin. Niistä voitte löytää ja divarit, käykää ihmiset divareissa. Jos divarista ette löydä näitä, sanokaa myyjälle, että hei, mä etsin tämmöstä elokuvaa, voinko pistää tilaukseen, taikka siis vaikka Wanted-listalle, joten käykää ostoksilla kivijalkaliikkeissä. Varmasti kaikki divarit pystyvät toteuttamaan teidän toiveitanne, jos vaan uskallatte mennä kysymään. Mut hei! Mitkä ovat teidän mielipiteenne, kuulkaas, näistä kahdesta elokuvasta ja mitä muita hyviä tärppejä voisitte suositella Kristen Stewartilta? Tiedän, siellä on oikeasti paljon hyviä, on nähnyt siis monta, sanotaanko 6-7 ainakin voisin heti heittää oikeasti hyvää elokuvaa Kristen Stewartilta, mutta tässä oli nyt nämä meikän valinnat Kristen Stewartin tuplasta. Mitkä on teidän Kristen Stewart tuplat? Elikkä valitkaa 2 elokuvaa Kristen Stewartilta, mitkä ovat teidän mielestä juuri ne parhaat ja kertokaa miksi. Ja kommentit tuonne videon kommenttikenttään. Ja jos tykkäsit videosta, tyrkkää sitä peukaloa. Kaikki reagointi auttaa aina tämän kanavan olemassaoloon, joten olisin hyvin kiitollinen, jos reagoitte näihin videoihin. Muuten me palataan ihan muutaman päivän päästä sitten uudemman kerran uusien jaksojen uusien kujeiden parissa. Heippa!